Pyysit kanssasi silloin sä onnen jakavaa, punatukkainen tyttöni mun. Olen niin tehnyt varmasti katuamassa, onni varmain luonasi sun. Ken putrejasi nyt silittää, ken onnen saa nyt mulle. Tupsaada nurin niskoa. Isänmaa rakastaa koko painovoimallaan. Törmän Alpiini oli hauska mies. Hänellä oli hymy herkässä. Kun hän ilmestyi työmaalle, muuttui henkinen ilmasto hetkessä pilvisestä päivänpaisteiseksi. Hän oli hyvän tuulen tuoja. Kaikkien yllätykseksi eräänä aamuna Alpiini tuli töihin apeilla mielin alpäin. Mitä nyt? Alpiinin suu pysyi tiukkana viivana ja murheellisuutta säestivät hiljaiset huokaukset. Lopulta muuan uteliaimista menetti malttiinsa ja kysyi. Mitäs sulle on sattunut, kosi olet noin suruisasti?